AVP 30S henkilönostimen kuljetus. Tukijalat paikalleen, sähköjohto pois ja kippituen nosto ylös. Yleensä nostetaan se yläasentoon valmiiksi ja tuetaan tällä koukulla. Ja kun auton lavalle tai peräkärryyn tätä lastataan, niin tämä säädetään lavan korkoon. Tämän jälkeen etupuolelta löytyy T-kahva. Jonka avulla nosti voidaan kipata lavalle. Lavalle se kääntyy näiden pyörien varaan ja nämä luistimet menee kätevästi reunan yli, jolloin nosti jää näille renkaille sekä näille renkaille.